Näin mä... Puhun. Loiva soralle, 4, lyhyt oikee eri, ja pikkunyppy vasen K menee. 3, jouhee oikee loiva, pidä 4, pitkä vasen K, 3, jouhee oikee K. Ja nyppy 3, oikee loiva menee sisästä, ja vasen yli, 3. Oikee helppo lopussa yli, 100. Oikee täys yli, 7, vasen plus, alussa älä. 5. Oikee M alussa yli, 3. Pitkä vasen loiva aukee alussa yli, älä, 5. Pikkunyppy 8, oikee helppo, alussa älä. Ja vasen, ja nyppy 6, pikkunyppy, pitkä oikee eri, 4. Vasen helppo yli, 6. Jouhee oikee loiva, älä, ja nyppy alas 4. Vasen helppo alussa älä, lopussa yli. Ja nyppy 5, jouhee oikee loiva, älä, muista 6. Jouhee vasen loiva yli, jatkuu 3, pitkä vasen M, älä 2 kertaa, pikku sumppu. 4, pitkä oikee K, älä 2 kertaa. 6, oikee täys miinus, 6, pikku nyppy, 6. Vasen 7, vasen yli ahdas, 6. Nyppy lyhyt vasen eri jyrkkään alas ja oikee loiva. Jatkuu oikee 4. Lyhyt vasen helppo. 100. Oikee täys miinus ja vasen yli. 5. Jouhee vasen loiva 3. Lyhyt oikee eri älä. 3. Vasen K yli. Älä. 3. Jouhee oikee plus ja syvä pitkä vasen plus. Yli sillan. 4. Pitkä oikee M aukee, alussa älä, pikkusumppu, 3. Jouhee oikee plus, älä, ja jouhee vasen plus, älä. Ja jouhee oikee plus, älä, 3. Vasen K, älä, 3. Oikee K aukee heti, älä, 100. Jouhee vasen K, älä, 3. Oikee M aukee heti, alussa älä, lopussa yli, 100. Pitkä vasen M aukee. 101. Häilyvä nyppy 4, oikee K tiukka yli, viettää, 5. Jouhee vasen eri, jatkuu 4, jouhee vasen loiva, 4. Pitkä oikee eri mene, lopussa yli, ja vasen jatkuu 4, vasen nopee, 2. Pitkä oikee K yli, mene, aukee, 3. Lyhyt vasen eri, 100 oikeelle. Oikee helppo, 6. Jouhee vasen M, alussa paali, 7. Vasen eri mene, lopussa älä, oikeelle 3, vasen plus risteys, assulle. 170. Jaha, ui vittu. Käyntiin, käyntiin. Sataseitkyt. Oikee täys 7. Vasen plus mene yli. 4. Oikee 5 soralle, jouhee oikee eri. Ja vasen täys 180. Oikee 100. Pitkä vasen täys miinus 180. Oikee täys 5, vasen ja oikee täys alussa yli. 120. Pitkä vasen helppo, lopussa yli. Jatkuu 6, vasen täys miinus, lopussa yli 100. Kyssärillä oikee loiva dos, älä pisto. 250. Syvä, oikee eri sisästä.
8. Oikee 6, vasen täys, 100. Oikee 6, vasen täys, 100. Pitkä vasen loiva mene, 130. Vasen ja oikee 5. Vasen helppo, 4. Oikee täys miinus, 120. Vasen täys miinus, 230. Oikee maali 4. Lyhyt vasen loiva. Ja pitkä oikee helppo. Yes.